Marraskuu 1941. Kalasatama Shetlandsaarten länsirannikolla. Scalloway. Leif Larsen oli 35-vuotias. Hänellä oli säänpiiskaamat kasvot, jotka saivat hänet näyttämään ikäistään vanhemmalta, sellaisen miehen kasvot, joka oli viettänyt 2 vuosikymmentä Pohjanmerellä ennen kuin sota löysi hänet. Hänen kätensä olivat paksut ja kovettuneet. Rystysten iho oli halkeillut suolan ja kylmyyden vuoksi, eikä ollut koskaan täysin parantunut. Hän seisoi Scallowayn sataman puislaiturilla pimeässä ja katseli noin 15-metrisen norjalaisen kalastuskutterin keinumista kevyesti lepuuttajina toimivia autonrenkaita vasten. Veneen nimi oli Arthur, se oli vanha. Runko-ohjelman maali parveili. Ohjaamon dieselmoottori oli rakennettu ennen edellistä sotaa. Millä tahansa objektiivisella mittarilla arvioituna Arthurin ei olisi pitänyt olla sota-ase. Mutta sinä yönä, kuten kymmeninä öinä ennen sitä ja sadoissa sitä seuraavissa, Arthur oli aikeissa ylittää 350 kilometriä maapallon vaarallisinta merialuetta talvella, pimeässä, ilman valoja, ilman saattajaa ja ilman mitään takuita siitä, että aluksella olevat miehet olisivat elossa aamulla. Sen ruumassa oli brittiläisiä SOE-agentteja, radiolaitteita, muoviräjähteitä, ammuksia Norjan vastarintaliikkeelle sekä sellaista lastia, joka merkitsi välitöntä mestatuksi tulemista, jos saksalainen partio pysäyttäisi veneen. Larsen oli ilmoittautunut vapaaehtoiseksi. Hän oli ilmoittautunut vapaaehtoiseksi ensimmäiselle ylitykselle. Hän tulisi ilmoittautumaan vapaaehtoiseksi vielä 52 muulle ennen sodan päättymistä. Vuoteen 1945 mennessä hänestä tulisi koko toisen maailmansodan korkeimmin provosoitu liittoutuneiden merimies. Mutta sinä marraskuun yönä Larsen oli vain bergeniläinen kalastaja, joka irrotti köysiä puupollareista, astui veneeseen, joka olisi pitänyt poistaa käytöstä, suuntasi keulan itään ja työnsi kaasuvivun eteenpäin Pohjanmeren pimeyteen. Se, mitä hän ja häntä seuranneet miehet olivat rakentamassa seuraavan 4 vuoden aikana, ei ollut laivasto. Se oli jotain oudompaa, jotain mitä Saksan laivaston johto kieltäytyi ottamasta vakavasti ennen kuin oli liian myöhäistä. Salainen lauttaliikenne, jota norjalaiset kalastajat pyörittivät takavarikoiduilla ja lahjoitetuilla veneillä Skotlannissa sijaitsevasta kalastajakylästä käsin, kuljettaen agentteja, aseita ja pakolaisia edestakaisin miehitetyn Norjan ja vapaan Britannian välillä Euroopan sotanäyttämön kuolettavimman meriosuuden halki. Saksalaiset kutsuivat reittiä mahdottomaksi. Britannian sääpalvelu kutsui sitä itsetuhoiseksi. Norjalaiset miehistöt kutsuivat sitä nimellä Shetlandsbussen. Shetlandin bussi. Ymmärtääksemme, miksi tästä absurdista operaatiosta tuli miehitetyn Norjan vastarinnan selkäranka, miksi se kauhistutti Kriegsmarineja enemmän kuin kukaan Berliinissä julkisesti myöntäisi, ja miksi 35-vuotias bergeniläinen kalastaja päätti sodan kantaen Distinguished Service Order kunniamerkkiä, Conspicuous Gallantry Medal mitalia, Distinguished Service Medal mitalia sekä Norjan sotaristiä 2 miekalla, meidän on palattava ajassa taaksepäin. Meidän on palattava kevätjuhla-aamuun vuonna 1940, jolloin maa, joka oli ollut rauhassa 126 vuotta, heräsi huomatakseen tulleensa valloitetuksi ennen lounasta. Ja meidän on ymmärrettävä se, mitä saksalaiset eivät olleet vielä oppineet, että 100 000 vuonon rannikkoa ei voida sulkea. Että kalastajat, jotka ovat viettäneet elämänsä noilla vesillä, tietävät asioita, joita yksikään miehittäjä ei voi kartoittaa. Ja että jotkut reitit valtamerellä eivät ole reittejä lainkaan, vaan ne ovat valintoja, joita tekevät yksi aalto kerrallaan miehet, jotka ovat päättäneet vaihtoehdon olevan kuolemaa pahempi. Huhtikuun 9. päivä 1940 ennen aamunkoittoa. Saksan hyökkäys Norjaan alkaa samanaikaisesti 6 rannikkokaupungissa, Oslossa, Kristiansandissa, Stavangerissa, Bergenissä, Trondheimissa ja Narvikissa operaatiossa, jonka koodinimi on Weserübung. Yön tuloon mennessä 5/6 on saksalaisten käsissä. Norjan hallitus ja kuninkaallinen perhe pakenevat pohjoiseen.
Kuningas Haakon VII kieltäytyy antautumasta, kieltäytyy tunnustamasta Vidkun Quislingin nukkehallitusta, ja lopulta hänet evakuoidaan Britanniaan kuninkaallisen laivaston risteilijällä 7. kesäkuuta 1940. Taistelu maaperällä kestää 62 päivää. Se on pisin aktiivinen vastarinta, jonka mikään Manner-Euroopan maa tekee Saksan hyökkäystä vastaan vuonna 1940. Ranska kestää 46 päivää. Alankomaat kestää 5 päivää. Belgia kestää 18 päivää. Norja, jonka väkiluku on 3 miljoonaa ja jonka vakinaiseen armeijaan kuuluu alle 20 000 miestä, taistelee vastaan 2 kuukautta lumessa ja vuoristossa ennen kuin viimeiset vakinaiset yksiköt laskevat aseensa. Mutta Norjan maantiede ei ole Ranskan maantiedettä. Ranska voitiin valloittaa, koska Ranska voitiin miehittää. Norja voitiin valloittaa, mutta Norjaa ei voitu koskaan täysin sulkea. Maan länsirannikko ulottuu noin 2500 kilometriä Skagerrakista Venäjän rajalle. Jos mitataan jokainen vuono, jokainen saari ja jokainen lahti, todellinen rannikon pituus ylittää 100 000 kilometriä. Saaria ja luotoja on yli 240 000. Graniittipoimuihin on kätkeytynyt kalastajakyliä, joihin tiet eivät ulotu, joihin pääsee vain veneellä, joissa perheet ovat asuneet ja kalastaneet 30 sukupolven ajan ja joissa mikään saksalainen varuskunta ei olisi koskaan tarpeeksi pysyvä tietääkseen, kuka kuuluu joukkoon ja kuka ei. Tämä oli se maa, jota Wehrmachtin oli pidettävä hallussaan. Ja pitääkseen sen, saksalaiset sijoittivat sinne miehitysjoukkoja sellaisella tiheydellä, joka oli lopulta yksi saksalainen sotilas jokaista 8 norjalaista siviiliä kohden. Vuoteen 1944 mennessä Norjaan oli sijoitettu yli 350 000 saksalaista sotilasta. Adolf Hitler kutsui sitä pohjoiseksi linnoituksekseen. Hän veti divisioonia muilta rintamilta miehittämään sitä. Hän rakensi rannikkopattereita, sukellusvenetukikohtia ja lentokenttiä. Hän linnoitti maata kustannuksilla, jotka kuluttivat valtakunnan strategisia reservejä koko sodan ajan. Eikä sekään ollut vielä tarpeeksi. Koska tuon mahdottoman rannikon varrella, kalastajakylissä Olesundista Tromssaan, miehet, jotka olivat viettäneet elämänsä navigoiden vuonot pimeässä, tarkkailivat tilannetta. He opettelivat ulkoa partiointiaikatauluja. He panivat merkille, ketkä saksalaisupseerit joivat ja ketkä eivät. He rakensivat hiljaisuudessa ensimmäisiä soluja sille, mistä myöhemmin tulisi Milorg, Norjan sotilaallinen vastarintaliike. Ja he tarvitsivat 2 asiaa, joita he eivät voineet saada miehitetyn Norjan sisältä. He tarvitsivat aseita. Ja he tarvitsivat tavan puhua Lontoolle. Kesäkuussa 1940 Winston Churchill, joka oli vasta asetettu pääministeriksi, allekirjoitti direktiivin, joka loi Special Operations Executiven. SOE:n mandaattina oli Churchillin kuuluisan ilmauksen mukaan sytyttää Eurooppa liekkeihin. Sen tarkoituksena oli suorittaa sabotaasia, tukea vastarintaliikkeitä ja käydä sellaista sodankäyntiä, jota vakinainen sotilashierarkia piti epäherrasmiesmäisenä jokaisella saksalaisten miehittämällä alueella. Norjaa varten SOE perusti oman erikoisosastonsa, jolle annettiin virallinen nimi Norjan itsenäinen komppania 1, Norwegian Independent Company 1. Se tunnettiin peitenimellä komppania Linge ensimmäisen komppanian päällikkönsä kapteeni Martin Lingen mukaan, joka kaatui taistelussa Målöyn ratsian aikana joulukuussa 1941. Komppania Linge rekrytoi jäsenensä Britanniaan paenneista, norjalaisista pakolaisista, kalastajista, merimiehistä, opiskelijoista ja lakkautetun Norjan armeijan sotilaista, ja koulutti heidät Skotlannista takavarikoiduissa maaseutukartanoissa salaisen sodankäynnin pimeisiin taitoihin, radiotoimintaan, räjäytyksiin, säälimättömään lähitaisteluun, Sten-konepistoolin ja Velrod-pistoolin käyttöön, laskuvarjohyppyihin ja joillekin heistä aivan toisenlaiseen erityisosaamiseen. Siihen, miten viedään noin 15-metrinen puinen kalastusvene 350 kilometrin pituisen talvisen meriosuuden halki, pimeässä tulematta nähdyksi, ja toimitetaan miehiä sekä lastia saksalaispartioita kuhisevalle rannikolle. Ongelma oli helppo kuvailla,
mutta lähes mahdoton ratkaista. Norjan vastarintaliike tarvitsi huoltolinjan. Kuninkaalliset ilmavoimat, RAF, voivat pudottaa tarvikkeita laskuvarjoilla vuoristoon, ja niin ne tekivätkin. Mutta laskuvarjopudotusten rahtikapasiteetti oli rajallinen, ne olivat riippuvaisia selkeästä säästä ja alttiita saksalaisille yöhävittäjille. Sukellusveneet pystyivät kuljettamaan suurempia kuormia, mutta kuninkaallisen laivaston sukellusvenelaivasto oli ylikuormitettu Atlantilla ja Välimerellä. Pinta-alukset taas olivat liian silmäänpistäviä. Mikä tahansa Britannian laivaston lipun alla kulkeva alus, joka lähestyi Norjan rannikkoa, havaittaisiin, pysäytettäisiin ja tuhottaisiin. Syksyllä 1940 löytynyt ratkaisu ei ollut sellainen, jota yksikään laivastoupseeri olisi ehdottanut. Se oli ratkaisu, jota norjalaiset ehdottivat itse. Norjalaiset kalastusveneet ylittivät jo valmiiksi Pohjanmerta. He olivat tehneet sitä vuosikausia. He tekivät sitä parhaillaankin, laittomasti, kuljettaen pakolaisia miehitetystä Norjasta Shetlandsaarille määrissä, jotka nousivat lopulta yli 3300 ihmiseen koko sodan aikana. Veneet olivat tavanomaisia, miehistöt olivat tavanomaisia. Norjan rannikolla kalastuskutteri merellä oli tavallisin mahdollinen näky. Entäpä, Britannian norjalaiset pakolaiset ehdottivat, jos tuo liikenne käännettäisiin toisinpäin? Entä jos otettaisiin ne samat veneet, niillä samoilla miehistöillä, ja lähetettäisiin ne takaisin Norjaan kuljettamaan aseita ja agentteja pakolaisten sijaan? Kuninkaallisen laivaston korkeimmat upseerit olivat skeptisiä. Veneet olivat hitaita. Miehistöt olivat siviilejä. Pohjanmeri talvella oli hautausmaa. Mutta SOE kaipasi kipeästi toimitusmenetelmää, eikä parempaa vaihtoehtoa ollut tarjolla. Lokakuussa 1940 toiminta käynnistettiin virallisesti. Pieni tukikohta perustettiin Lunnavoen Shetlandsaarille, riittävän kauas asutuskeskuksista toiminnallisen salaisuuden säilyttämiseksi. Suurempi, pysyvä tukikohta rakennettiin myöhemmin Scallowayhin, missä satama oli syvempi ja korjaamot pystyvämpiä. Yksiköllä ei ollut virallista nimeä. Norjalaiset miehistöt kutsuivat sitä sille synkälle huumorille tyypilliseen tapaan, joka määritti kaikkea heidän toimintaansa nimellä Shetlandsbussen, Shetlandin bussi. Aivan kuin kyseessä olisi ollut säännöllinen vuoroliikenne, aivan kuin Pohjanmeri olisi ollut työmatkareitti. Kevääseen 1941 mennessä ensimmäiset ylitykset olivat käynnissä. Vanhoja norjalaisia kalastuskuttereita, veneitä, joilla oli sellaisia nimiä kuin Axel, Siglaus, Arthur, Helland, muunneltiin Lunnan ja Scallowayn korjaamoilla. Niiden kalaruumat muutettiin rahtitiloiksi. Niiden ohjaamot vahvistettiin piilotetuilla panssarilevyillä. Rakenteisiin tehtiin salaisia osastoja aseita ja radiolaitteita varten. 2 vaiheen Lewis-pikakiväärit, joskus jopa 12,7 mm Colt Browning konekiväärit, asennettiin kääntyville alustoille, mutta ne piilotettiin kangaspeitteiden tai valheellisten öljytynnyreiden alle niin, että matkan päästä veneet näyttivät yhä täsmälleen siltä, mitä ne olivat aina olleetkin. Työssään olevilta norjalaisilta kalastusaluksilta. Miehistöt olivat lähes täysin norjalaisia. He käyttivät siviilivaatteita tai Norjan kauppalaivaston seurapukuja. He eivät kantaneet mukanaan mitään henkilöllisyystodistuksia, jotka vaarantaisivat operaation, jos he jäisivät kiinni. Geneven sopimuksen tiukan tulkinnan mukaan he purjehtivat siviiliasuisina taistelijoina, mikä tarkoitti, että jos saksalaiset saisivat heidät kiinni, sodan säännöt eivät pätisi. Kiinni jääminen merkitsi kuulusteluja. Kuulustelut merkitsivät Gestapoa. Ja Gestapo merkitsi mestatuksi tulemista, lähes poikkeuksetta, usein viikkoja kestävän kidutuksen jälkeen, jonka tarkoituksena oli paljastaa jokainen solu, jolle he olivat koskaan toimittaneet aseita. Jokainen mies, joka astui noihin veneisiin, tiesi tämän. He ilmoittautuivat vapaaehtoisiksi silti. Ja heidän joukossaan, marraskuuhun 1941 mennessä, oli eräs 35-vuotias bergeniläinen kalastaja, josta tulisi heistä kaikista korkeimmin kunnioitettu.
Leif Andreas Larsen syntyi 9. tammikuuta 1906 Bergenissä, Norjan länsirannikolla. Hän oli merimiehen poika. Hän lähti itse merille ennen kuin täytti 15 vuotta. Siihen mennessä, kun saksalaiset hyökkäsivät huhtikuussa 1940, hän oli viettänyt yli 2 vuosikymmentä kalastusaluksilla ja kauppalaivoilla seilatessaan vesillä aina Pohjanmereltä, Välimerelle ja Länsi-Afrikan rannikolle saakka. Hän tunsi Norjan rannikon samalla tavalla kuin kaupunkilainen tuntee oman naapurustonsa. Hän osasi lukea merivirtauksia. Hän osasi lukea pilviä. Hän kykeni navigoimaan puisen veneen vuonon läpi niin sankassa sumussa, että keula katosi näkyvistä ohjaamon ikkunasta. Kun Norja kukistui, Larsen teki saman kuin tuhannet muutkin norjalaiset merimiehet. Hän etsi veneen. Helmikuussa 1941 hän ja pieni ryhmä pakenivat Pohjanmeren yli Shetland-saarille. Ylitys kesti heiltä 4 päivää talvisessa säässä. Heillä ei ollut juuri lainkaan ruokaa. Veneen moottori rikkoutui 2. He saapuivat Lerwickiin paleltuneina ja uupuneina, ja Larsen ilmoittautui Britannian norjalaisille viranomaisille esittäen yhden pyynnön. Hän halusi palata takaisin. Hänet määrättiin Shetlandin bussiin. Hänen ensimmäinen toiminnallinen ylityksensä Arthur-aluksella tapahtui marraskuussa 1941. Tehtävä oli Shetlandin bussin standardeilla yksinkertainen, mikä tarkoittaa, että se oli poikkeuksellisen vaarallinen. Laske agentteja maihin Norjan rannikolle. Toimita aseita. Palaa Shetland-saarille tulematta nähdyksi. Ylitys kesti 36 tuntia suuntaansa. Sää oli yksikön logikirjojen tyypillisen vähättelevän ilmaisun mukaan kohtalaisesta navakkaansa. Arthur suoritti toimituksen. Agentit nousivat maihin. Larsen toi veneen takaisin kotiin. Hän tekisi vielä 52 ylitystä ennen sodan päättymistä. Ymmärtääkseen, mitä nuo ylitykset merkitsivät, on ymmärrettävä, millainen Pohjanmeri on talvella. Meriveden lämpötila Shetlandsaarten ja Norjan välillä lokakuusta huhtikuuhun ylittää harvoin 5 celsiusastetta. Yli laidan putoavalla miehellä on korkeintaan 20 minuuttia aikaa, ennen kuin hypotermia tekee hänestä toimintakyvyttömän. Aallon korkeudet ylittävät säännöllisesti 6 metriä. Myrskyt voivat nostattaa yli 12 metrin korkuisia aaltoja. Tuuli puhaltaa lähes yhtäjaksoisesti. Suojaa ei ole. Ystävällismielisiä satamia ei ole. Siitä hetkestä lähtien, kun veneet jättivät Shetlandsaaret, siihen hetkeen saakka, kun ne saavuttivat Norjan rannikon, ne olivat täysin sään armoilla. Ja sään armoille joutuminen oli ongelmista pienempi. Suurempi ongelma olivat Saksan ilmapartiot ja pinta-alukset. Vuoteen 1942 mennessä Luftwaffe oli sijoittanut Henkel Het-115 vesitasoja ja Focke-Wulf FV-200 Condor merivalvontakoneita Norjan rannikon lentokentille. Ne lensivät päivittäisiä tiedustelulentoja lähestymisreiteillä. Ne etsivät juuri sellaisia pieniä aluksia, joilla Shetlandin bussin miehistöt purjehtivat. Kriegsmarine partioi aseistetuilla troolareilla, miinanraivaajilla ja satunnaisilla pikaveneillä. Rannikkopatterit voivat pommittaa mitä tahansa alusta, joka tuli niiden kantaman sisäpuolelle. Shetlandin bussin miehistöillä oli 3 puolustuskeinoa. Ensimmäinen oli sää. He purjehtivat mieluiten olosuhteissa, jotka pitivät saksalaiset lentokoneet maassa ja tekivät saksalaisten pintapartioiden olon kurjaksi. Tämä tarkoitti sitä, että he lähtivät merelle mieluiten huonoimmassa säässä, mitä Pohjanmeri saattoi tarjota. Toinen oli pimeys. He suosivat pitkiä talviöitä, jolloin aurinko nousi vain muutamaksi tunniksi ja veneet saattoivat lähestyä Norjan rannikkoa pimeyden turvin. Kolmas olivat veneet itsessään. Kaukaa katsottuna, jopa hyvässä valossa, norjalainen kalastuskutteri näytti täsmälleen siltä, mitä se oli. Niitä oli rannikolla tuhansia. Suurin osa niistä ei tehnyt mitään laitonta. Norjan rannikkovesillä kalastusveneen yläpuolella lentävällä saksalaisella lentäjällä ei ollut helppoa keinoa tietää, katsoiko hän vihollisen operaatiota vai paikallista miehistöä silakan pyynnissä. Nämä puolustuskeinot eivät olleet täydellisiä. Syksyyn 1942 mennessä
Saksalaiset olivat alkaneet ymmärtää, että jotain oli tekeillä. Rannikolla tapahtui liian monta vastarintatapausta. Liian monta radiolähetystä oli peräisin alueilta, joilla ei pitänyt olla yhtäkään lähetintä. Liian monta sabotaasioperaatiota vaati varusteita, joiden hankkimista vastarintaliikkeen toimesta kukaan ei osannut selittää. Saksan sotilastiedustelu Abwehr alkoi epäillä, että norjalaiset kalastusveneet kuljettivat salatavaraa Pohjanmeren yli. He alkoivat pysäyttää kalastusaluksia satunnaisesti. He alkoivat tarkastaa papereita huolellisemmin. He alkoivat partioida lähestymisreiteillä aggressiivisemmin. Talvi 1942-1943 oli aikaa, jolloin Shetlandin bussi oli vähällä kuolla. Yksinomaan tuona talvena operaation pienestä, muunnetuista kalastuskuttereista koostuvasta laivastosta menetettiin 10 venettä. 44 miestä sai surmansa. Tappiot eivät johtuneet yhdestä katastrofaalisesta taistelusta. Ne johtuivat jatkuvasta kulutussodasta. Vene purjehti Norjaan eikä koskaan palannut. Vene suoritti toimituksen ja pysäytettiin paluumatkalla. Vene selvisi ylityksestä ja jäi saksalaispartion haaviin satamassa. Miehistöt katosivat yksitellen ja kun kevät koitti, operaation komentajat katsoivat mitä oli jäljellä ja ymmärsivät, etteivät he voineet jatkaa kalastuskuttereilla. Veneet olivat liian hitaita, ylitykset kestivät liian kauan. Saksan partiot olivat mukautuneet tilanteeseen. Nykyisellä laivastolla jatkaminen tarkoitti miesten menettämisen jatkamista sekä heidän kuljettamiensa agenttien ja tarvikkeiden menettämistä. Operaatiolle oli joko saatava vahvistukseksi parempaa kalustoa tai se oli lopetettava. Loppukesästä 1943 Yhdysvaltain laivasto puuttui asiaan. 3 sukellusvenehävittäjää, Hitra, Hessa ja Vikra, siirrettiin Yhdysvaltain palveluksesta Norjan palvelukseen. Nämä olivat moderneja, puurunkoisia, noin 34 metriä pitkiä sukellusvenehävittäjiä, jotka kykenivät 20 solmun nopeuteen ja jotka oli aseistettu kolmituumaisilla tykeillä, ilmatorjuntatykeillä, syvyyspommeilla ja konekivääreillä. Ne olivat kaikkea sitä, mitä kalastuskutterit eivät olleet. Ne olivat riittävän nopeita karistaakseen saksalaiset partioalukset kannoiltaan. Ne olivat riittävän raskaasti aseistettuja taistellakseen tarvittaessa. Ne oli varustettu uudenaikaisilla navigointi- ja radiolaitteilla. Ne olivat kaikilla merkittävillä tavoilla todellisia sotalaivoja. Shetlandin bussi jatkoi toimintaansa sodan loppuun saakka näiden 3 sukellusvenehävittäjän voimin. Seuraavien 18 kuukauden aikana ne suorittivat yli 80 onnistunutta ylitystä. Yhtäkään venettä ei menetetty. Yksikään agentti tai miehistön jäsen ei saanut surmansa matkan aikana. Operaatiosta, joka oli kärsinyt pahoja mietotappioita talvella 1942, tuli oikean kaluston ansiosta käytännössä haavoittumaton. Larsen purjehti sukellusvenehävittäjillä. Hän komensi Vigraa suurimmalla osalla sen toiminnallisista ylityksistä. Hän toi agentteja sisään. Hän toi pakolaisia ulos. Hän toimitti aseita, jotka aseistivat Norjan vastarintaliikkeen miehityksen loppuvaihetta varten. Sodan loppuun mennessä hän oli koko liittoutuneiden taistelujärjestyksen kokenein salaisen merisodankäynnin toimija. Mutta ennen kuin sukellusvenehävittäjät saapuivat, ennen kuin operaatiosta tuli jotakin ammattimaista lähestyvää, Larsen oli ottanut osaa yhteen koko sodan poikkeuksellisimmista operaatioyrityksistä. Operaation, joka epäonnistui täydellisesti tavoitteessaan ja silti vakiinnutti Shetlandin bussin legendan lujemmin kuin mikään onnistunut tehtävä koskaan pystyisi tekemään. Operaation nimi oli Title. Sen kohteena oli saksalainen taistelulaiva Tirpitz. Syksyyn 1942 mennessä Tirpitz oli strategisesti kaikkein tärkein yksittäinen sotalaiva Euroopan sotanäyttämöllä. Se oli suurin taistelulaiva, jonka Saksa koskaan rakensi, 251 metriä pitkä, uppoumaltaan täydessä lastissa 52 000 tonnia, ja sen 4 tykkitorniin oli asennettu 8,38 senttimetrin tykkiä. Se oli Bismarckin sisaralus, joka oli upotettu toukokuussa 1941 koko maailmaa vavisuttaneen taka-ajon päätteeksi. Tirpitz oli valmistunut liian myöhään osallistuakseen tuohon operaatioon.
Nyt se oli sijoitettu Norjaan, piilotettuna vuonoihin, ja se sitoi pelkällä olemassaolollaan suhteettoman suuren osan Britannian laivastoresursseista. Winston Churchill kutsui sitä pedoksi. Hän kirjoitti esikuntapäälliköille suunnatussa muistiossa tammikuussa 1942. Koko sodan strategia kulminoituu tällä ajanjaksolla tähän laivaan. Kuninkaallinen laivasto oli pakotettu pitämään raskaat taistelulaivansa kotivesillä torjuakseen sen mahdollisen ulosmurron. Neuvostoliittoon Pohjoisen jäämeren reittiä kulkevia saattueita oli suojattava taistelulaivoin ja lentotukialuksin, koska Tirpitz saattaisi ilmestyä paikalle millä hetkellä hyvänsä. Saattue PQ-17 kuuluisa katastrofi heinäkuussa 1942, jolloin saattue määrättiin hajaantumaan sen virheellisen raportin vuoksi, että Tirpitz oli merellä, johti 24 kauppalaivan menetykseen, 35 sukellusveneille ja lentokoneille. Tirpitz ei ollut edes jättänyt satamaa. Pelkkä sen varjo oli ollut riittävä, se oli tuhottava. Perinteistä ilmahiekkahyökkäystä oli yritetty ja se oli epäonnistunut. Vuonot, joissa se piileskeli, olivat vuorten saartamia. Pommikoneet eivät pystyneet lähestymään matalalla ilman, että ne havaittaisiin ja torjuttaisiin. Laivaa suojasivat torpedoverkot, ilmatorjuntapatterit, savunmuodostimet ja Luftwaffen hävittäjien pysyvä varuskunta. Brittiläiset olivat jo menettäneet useita lentokoneita yrittäessään hyökätä sen kimppuun perinteisillä aseilla. Tarvittiin jotain erilaista. Amiraliteetin merisota-aseosastolta Department of Naval Ordnance noussut vastaus oli ase nimeltään Chariot. Se oli miehitettävä torpedo. 2 sukeltajaa, jotka käyttivät kumipukuja ja hengityslaitteita, istuivat aseen päällä ja ajoivat sillä vedessä kuin moottoripyörällä. Chariot oli sähkökäyttöinen, hidas ja hiljainen. Se kantoi irrotettavaa taistelukärkeä, joka sisälsi 272 kiloa suurnopeusräjähdettä. Sukeltajat ajoivat Chariotilla kohdelaivan alle, irrottivat taistelukärjen, kiinnittivät sen runkoon magneettisilla puristimilla, asettivat ajastimen ja ajoivat Chariotilla pois. Jos kaikki toimi, taistelukärki räjähtäisi tunteja myöhemmin, kun sukeltajat olivat turvallisesti kaukana ja räjähdys repisi laivan pohjan auki. Ongelmana oli Chariotien saaminen kohteeseen. Tirpitz oli ankkuroidussa syvällä Trondheimin vuonossa yli 100 kilometrin päässä avomereltä. Mikään sukellusvene ei voinut lähestyä sitä. Mikään pintasotalaiva ei voinut lähestyä sitä. Ainoa käytettävissä oleva toimitusmenetelmä oli alus, joka voisi kulkea Saksan rannikkopuolustuksen läpi herättämättä epäilyksiä. Esimerkiksi norjalainen kalastuskutteri. Lokakuussa 1942 SOE ja kuninkaallinen laivasto hyväksyvät yhdessä operaatio Titlen. Suunnitelma oli niin röyhkeä kuin mikään koko sodan aikana yritetty. Norjalainen kalastuskutteri purjehtisi Shetlandsaarilta Trondheimin vuonoon kantaen 2 Chariotia piilotettuna sen rungon alle, veteen upotettuina ja erityisesti suunniteltujen puristimien paikallaan pitäminä. Norjalaisista kalastajista ja brittiläisistä sukeltajista koostuva miehistö navigoisi kutterin yli 500 kilometrin pituisen saksalaisten hallitseman rannikkovesialueen halki, tekeytyen matkan aikana tavalliseksi kalastusalukseksi ja saapuisi määrättyyn pisteeseen muutaman kilometrin päähän Tirpitzistä. Chariotit vapautettaisiin sitten. Sukeltajat nousisivat niiden päälle, ajaisivat niillä viimeisen matkan ja hyökkäisivät taistelulaivaa vastaan. Tehtävään valittu kutteri oli Arthur. Sen komentajaksi valittu kippari oli Leif Larsen. Arthur purjehti Shetlandsaarilta 26. lokakuuta 1942. Sen paperit määrittivät sen norjalaiseksi kalastusalukseksi, joka kuljetti turvelastia Trondheimista Kristiansandiin. Chariotit olivat upotettuina rungon alle, erityisesti suunniteltujen puristimien paikallaan pitäminä. Brittiläiset sukeltajat, kersantti Don Craig ja kersantti Bob Evans, yhdessä miehistötovereidensa matruusi Malcolm Cowserin ja matruusi Billy Tebbin kanssa olivat piilotettuina veneen sisällä olevassa salaisessa osastossa. Larsenin johtama norjalainen miehistö oli kannella pukeutuneena kalastajien öljykankaisiin vaatteisiin, valmiina tarkastettavaksi, jos vene pysäytettäisiin.
Vene pysäytettiin. Trondheimin vuonon lähestymisreitillä saksalainen partioalus tuli rinnalle ja vaati rahdin sekä paperien tarkastamista. Larsen esitti väärennetyt asiakirjat. Saksalaisupseeri tutki ne, tutki turvelastin, tutki veneen ja viitasi Arthurin jatkamaan matkaa. Huijaus piti pintansa. Arthur jatkoi matkaansa ylös vuonoa. Se saapui Trondheimin vuonon sisäaltaaseen. Tirpitz oli näkyvissä etäisyydessä, ankkuroituna Fettenfjordin jyrkännettä vasten, ja sen valtava harmaa siluetti oli erehtymätön. Tehtävän toteuttamiseen oli aikaa enää muutamia tunteja. Ja silloin sää, jota Shetlandin bussin miehistöt pitivät ystävänään, muuttui viholliseksi. Raju myrsky iski vuonoon lokakuun 39. päivän yönä. Tuuli yltyi myrskylukemiin. Vuonon sisäpuolella aallot, joilta vuonon olisi pitänyt suojata, kasvoivat korkeuksiksi, jotka alkoivat vaarantaa rungon alla olevia charioteja. Miehitettäviä torpedoja paikoillaan pitäneet puristimet alkoivat pettää. Yksi chariot repesi irti, sitten toinen. Molemmat aseet putosivat vuonon pohjaan ja menetettiin. Tehtävä oli sillä hetkellä ohi. Tirpitsiä vastaan ei ollut mitään, millä hyökätä. Jäljellä oli vain suojaton vene muutaman tunnin matkan päässä saksalaisesta laivastotukikohdasta ja miehistö täynnä norjalaisia toimijoita sekä brittiläisiä sukeltajia, jotka eivät voineet antautua, koska he toimivat siviiliasussa ja heidät teloitettaisiin Hitlerin lokakuussa 1942 antaman kommandokäskyn Kommandobefehl perusteella. Larsen teki päätöksen. He upottaisivat Arthurin. He jakautuisivat pieniin ryhmiin. He yrittäisivät kävellä maitse miehitetyn Norjan halki puolueettomaan Ruotsiin, jonne oli matkaa yli 160 kilometriä itään, vuorten yli talvella. Vene upotettiin. Miehistö jakautui ryhmiin. He alkoivat kävellä. Suurin osa heistä selvisi. Larsen ja hänen norjalaiset miehistön jäsenensä, joilla oli maaston ja kielen tuntemus, kävelivät yli viikon ajan lumessa ja pakkasessa norjalaisten siviilien suojatessa heitä ja ruokkiessa heitä hirvittävällä henkilökohtaisella riskillä ja ylittivät Ruotsin rajan elossa. Myös 3 brittiläistä sukeltajaa selvisi rajan yli. Ruotsista heidät palautettiin lopulta Britanniaan diplomaattisia reittejä pitkin. Yksi mies ei selvinnyt. Matruusi Bob Evans haavoittui tulitaistelussa saksalaisen partion kanssa lähellä Ruotsin rajaa. Hän jäi vangiksi. Kommandokäskyn mukaan hänet olisi pitänyt luovuttaa SS-joukoille ja ampua ilman oikeudenkäyntiä. Sen sijaan Saksan laivaston tiedustelu kuulusteli häntä ja Wehrmachtin teloitusryhmä pani hänen teloituksensa täytäntöön 19. tammikuuta 1943. Sodan jälkeen hänen kuolemastaan vastuussa olleet saksalaisupseerit joutuivat oikeuteen ja heidät tuomittiin sotarikoksista. Tirpitz selvisi operaatio Titlestä. Se selviäisi useista myöhemmistä hyökkäyksistä ennen kuin se lopulta upotettiin 12. marraskuuta 1944 RAF ja Lancaster-pommikoneiden toimesta, jotka käyttivät 5400 kilon Tallboy-pommeja sen ankkuroidussa Tromssassa. Puhtaasti tavoitteensa perusteella arvioituna operaatio Titel oli epäonnistuminen. Mutta se, mitä operaatio Titel todisti, oli jotain sellaista, mitä saksalaiset eivät olleet ymmärtäneet eivätkä ymmärtäisi ennen kuin paljon myöhemmin. Norjalainen kalastuskutteri pystyi oikealla miehistöllä tunkeutumaan miehitetyn Norjan syvimpään vuonoon, kulkemaan muutaman kilometrin etäisyydellä Saksan laivaston raskaimmin puolustetusta sotalaivasta ja pysymään havaitsematta riittävän kauan hyökkäyksen käynnistämiseksi. Se maantiede, jonka valtakunta uskoi suojaavan sen pohjoista linnoitusta, oli oikeissa käsissä ovi. Vuonot, joiden olisi pitänyt olla puolustuslinja, olivat lähestymisreittien verkosto, jota kuka tahansa norjalainen kalastaja osasi navigoida unissaan. Ja Leif Larsen, joka oli tuonut Arthurin tuohon vuonoon ja kävellyt miehistönsä ulos vuorten halki, oli vasta pääsemässä vauhtiin. Jos tällainen tutkimusmatka historiaan, operaatiot, jotka viralliset historiateokset tiivistävät yhteen lauseeseen, miehet, jotka suorittivat mahdottomia tehtäviä ja kävelivät kotiin vihollisen alueen halki lumessa, on se, mitä tulit täältä hakemaan, paina tykkäyspainiketta.
Se kertoo algoritmille, että tällä historialla on merkitystä. Se pitää nämä tarinat löydettävissä niille ihmisille, jotka etsivät niitä vieläkin. Vuoteen 1944 mennessä Shetlandin bussi oli kasvanut joksikin, mitä alkuperäiset suunnittelijat eivät olisi tunnistaneet. 3 Amerikasta saatua sukellusvenehävittäjää, Hitra, Hessa ja Vigra, olivat ammattimaistaneet toiminnan täysin. Ylityksistä, jotka olivat kerran olleet yksittäisiä uhkayrityksiä, oli tullut rutiininomaista aikataulutyötä. Veneet purjehtivat lähes viikoittain pitkien talvioiden aikana. Saksalaiset eivät vuosien yrityksistä huolimatta olleet koskaan varmuudella paikantaneet Shetlandsaarten tukikohtaa. He epäilivät. He raportoivat. He varoittivat. Mutta he eivät koskaan iskeneet. Itä-Norjaan virtaava rahtimäärä oli kasvanut valtavasti. Sodan loppuun mennessä Shetlandin bussi oli toimittanut yli 200 tonnia aseita ja varusteita Norjan vastarintaliikkeelle, Stenkonepistooleja tuhansittain, Bren-pikakiväärejä, muoviräjähteitä tonneittain, radiolaitteita, lääkintätarvikkeita, ammuksia, varaosia salaisiin painokoneisiin, väärennettyjä säännöstelykortteja, suksia vuoristossa toimiville vastarintataistelijoille. Operaatio oli aseistanut ja huoltanut suurimman osan Norjan vastarintaliikkeestä koko miehityksen keston ajan. Se oli myös toimittanut yli 200 SOE-koulutettua agenttia miehitettyyn Norjaan. Nämä olivat komppania Lingen toimijoita, jotka palasivat omaan maahansa järjestämään sabotaaseja, kouluttamaan vastarintasoluja, perustamaan radioverkkoja ja valmistautumaan liittoutuneiden lopulliseen vapautukseen. Kuuluisa näistä operaatioista oli Norsk Hydron, raskasvesilaitoksen sabotaasi Vemorkissa helmikuussa 1943. Sen suorittivat komppania Lingen toimijat, jotka oli tuotu Norjaan Shetlandin bussin ja laskuvarjopudotusten kautta. Vemorkin raskasvesivarastojen tuhoamisen katsotaan yleisesti rampauttaneen Saksan atomiohjelman, mutta Shetlandin bussi kuljetti liikennettä myös toiseen suuntaan. Sodan aikana Norjasta evakuointiin Shetlandsaarille yli 300 norjalaista pakolaista. Heihin kuului vastarintaliikkeen toimijoita, joiden suojat olivat paljastuneet, vastarintataistelijoiden perheenjäseniä, joita odotti pidätys, norjalaisten perheiden piilottelemia liittoutuneiden alasammuttuja lentäjiä sekä juutalaisia, jotka pakenivat saksalaisten yhä kattavampia karkotuksia. Bussi oli kaksisuuntainen tie. Agentit ja aseet virtasivat itään. Ihmiset, jotka eivät voineet selviytyä miehitetyssä Norjassa, virtasivat länteen. Ja kaiken tämän ajan, koko 4 toimintavuoden ajan, saksalaiset eivät koskaan lakanneet yrittämästä löytää tukikohtaa. He lensivät tiedustelulentoja Shetlandsaarten yllä. He ottivat kiinni norjalaisia kalastusveneitä ja kuulustelivat niiden miehistöjä. He soluttivat ilmiantajia norjalaisiin pakolaisyhteisöihin. He kiduttivat vangittuja vastarintaliikkeen toimijoita saadakseen mitä tahansa tietoa löytämiensä aseiden alkuperästä. He tiesivät Shetlandin bussin olevan olemassa. He eivät kyenneet pysäyttämään sitä. Leif Larsenista on olemassa tarina, joka selittää miksi. Eräällä hänen ylityksellään myöhään sodan aikana saksalainen partiolentokone lähestyi Vigraa. Lentokone oli Junkers Ju-88, nopeasti lentävä, hyvin aseistettu ja kykenevä upottamaan pienen pinta-aluksen yhdellä hyökkäyksellä. Larsenilla ei ollut ilmasuojaa. Lähin ystävällismielinen lentokone oli satojen kilometrien päässä. Vigraan oli asennettu ilmatorjuntatykkejä, mutta yhden sukellusvenehävittäjän taistelu Ju-88 konetta vastaan oli missä tahansa järkevässä analyysissä täysin yksipuolinen yhteenotto. Larsen käski tykkimiestensä pidättäytyä tulituksesta. Hän säilytti kurssinsa. Hän ei lisännyt nopeutta. Hän ei tehnyt väistöliikkeitä. Hän vilkutti saksalaiselle lentäjälle, kun lentokone teki ensimmäisen yliajonsa. Saksalainen lentäjä, kenties hämmentyneenä tai kenties vakuuttuneena siitä, että hän katsoi norjalaista kalastusalusta, kaartoi pois ja jatkoi partiointiaan. Larsen sanoi myöhemmin, yhdessä harvoista julkisista lausunnoistaan, joita hän koskaan antoi sota-ajastaan, että tärkein asia, jonka hän oli oppinut 4 vuoden salaisissa operaatioissa, oli tämä.
Miestä, joka näyttää siltä, ettei hän tee mitään väärää. Yleensä uskotaan, ettei hän tee mitään väärää. Tämä oli koko Shetlandin bussin toimintafilosofia. Veneet näyttivät kalastusveneiltä, koska ne olivat olleet kalastusveneitä. Miehistöt näyttivät kalastajilta, koska ne olivat olleet kalastajia. Lasti oli piilotettu, koska piilotettua lastia ei määritelmällisesti voi nähdä. Ja operaatiota pyörittävät miehet olivat viettäneet koko elämänsä omaksuen norjalaisten merimiesten pieniä tiedostamattomia eleitä ja tapoja, joita yksikään saksalainen tiedusteluupseeri ei voisi matkia ja joita yksikään saksalainen lentäjä ei voisi erottaa aidosta asiasta noin 150 metrin etäisyydellä. Saksalaiset etsivät vakoojia. He etsivät kommandoja. He etsivät valepukuisia laivastotoimijoita. Se, mitä he todellisuudessa katsoivat joka kerta lentäessään Norjan rannikon yllä, oli täsmälleen niitä ihmisiä, joita he odottivatkin näkevänsä. Kalastajia. Tekemässä kalastajien työtä. Ne 44 miestä, jotka kuolivat talvella 1942, olivat maksaneet hinnan siitä, että opittiin, mikä toimi ja mikä ei. Vuoden 1942 kalastuskutterit olivat olleet liian hitaita, liian kevyesti aseistettuja ja liian riippuvaisia huonosta säästä selviytyäkseen saksalaisista partioista, jotka olivat oppimassa heidän toimintamallinsa. Vuoden 1944 sukellusvenehävittäjät olivat ammattimaisia sotalaivoja, joita pyörittivät ammattimaiset miehistöt. Siirtyminen ensimmäisestä vaiheesta toiseen oli vaatinut ihmishenkiä. Oppitunnit oli opittu hautajaisissa. Kevääseen 1945 mennessä Shetlandin bussi toimi sellaisella varmuudella, joka olisi tuntunut mahdottomalta ajatella vuoden 1940 synkkänä talvena. Miehistöistä oli tullut niin kokeneita, että he pystyivät suorittamaan rantautumisia Norjan rannikolle olosuhteissa, jotka olisivat pitäneet minkä tahansa tavanomaisen laivasto-operaation maissa. He tunsivat saksalaisten partioaikataulut. He tiesivät, millä Norjan satamilla oli luotettavat kontaktit ja mihin yhteistyökumppanit olivat soluttautuneet. He tiesivät, mihin vuonoihin oli turvallista mennä sumussa ja mitä oli vältettävä selkeällä säällä. He pyörittivät millä tahansa mittapuulla arvioituna koko sodan onnistuneinta pitkäkestoista salaista merioperaatiota. Ja 8. toukokuuta 1945, kun Saksa antautui, operaatio yksinkertaisesti päättyi. Veneet palasivat kotiin. Miehistöt hajosivat. Norjalaiset toimijat palasivat omaan maahansa, joka oli jälleen vapaa. Brittiläinen henkilöstö palasi Britanniaan. Scallowayn tukikohta ajettiin alas. Vuoden sisällä Shetland-saarille ei jäänyt juuri mitään fyysisiä todisteita operaatiosta. Sodasta selvinneet veneet palautettiin siviilikäyttöön tai romutettiin. Miehet, jotka olivat niitä ohjanneet, palasivat kalastuksen pariin, tai kauppalaivastoon, tai sellaiseen elämään, joka oli odottanut heitä ennen sotaa. Leif Larsen palasi Bergeniin. Leif Andreas Larsen päätti sodan kunniamerkkikokoelmalla, jollaiselle ei löytynyt vertaa yhdeltäkään toiselta liittoutuneiden merimieheltä. Britannialta hän sai Distinguished Service Order, kunniamerkin, Conspicuous Gallantry Medal, mitalin, Distinguished Service Medal, mitalin, sekä Distinguished Service Medal, mitalin soljen kera. Omasta maastaan hän sai Norjan sotaristin 2 miekalla korkeimman sotilaallisen kunniamerkin, jonka Norja myöntää poikkeuksellisesta urheudesta taistelussa, sekä Pyhän Olavin mitalin tammenoksalla, sotamitalin ja puolustusmitalin. Pelkän kunniamerkkien määrän perusteella hän oli toisen maailmansodan korkeimmin provosoitu liittoutuneiden meritaistelija. Hän ei koskaan puhunut siitä paljoa. Hän palasi Bergeniin ja palasi työskentelemään merimiehenä. Hän komensi kauppalaivoja. Hän perusti perheen. Kaikkien hänet tunteiden kertomusten mukaan hän oli hiljainen, vaatimaton mies, jolla ei ollut mitään kiinnostusta sellaiseen julkiseen huomioon, jota hänen sota-ajan saavutuksensa olisivat voineet synnyttää. Kun toimittajat tulivat kysymään häneltä Shetlandin bussista, hän kertoi heille tapahtumista asiallisesti ja kaunistelematta. Kun Norjan ja Britannian hallitukset kutsuivat hänet muistotilaisuuksiin, hän osallistui niihin.
Kun häntä pyydettiin pitämään puheita, hän piti ne lyhyesti ja ilman dramatisointia. Hän kuoli 12. lokakuuta 1990 Bergenissä 84 vuoden ikäisenä. Hänet haudattiin täysin sotilaallisin kunnianosoituksin. Hänen hautansa on Solheimin hautausmaalla ja sitä koristaa yksinkertainen kivi. Shetlandin bussista itsestään on tullut sodan jälkeisinä vuosikymmeninä yksi Euroopan sotanäyttämön laajimmin muistelluista salaisista operaatioista. Scallowayssa on norjalaisesta kivestä rakennettu pysyvä muistomerkki, johon on lueteltu operaatiossa kuolleiden 44 miehen nimet. Samalla paikalla toimii myös museo. Bergenissä on oma muistomerkkinsä. Norjalaiset ja brittiläiset koululaiset opiskelevat tämän tarinan osana kansallista historiaansa. Aiheesta on kirjoitettu useita kirjoja, mukaan lukien David Howarthin perusteos. Howarth toimi brittiläisenä upseerina Shetlandsaarten tukikohdassa ja kirjoitti teoksen The Shetland Bus vuonna 1951 suorien omien kokemustensa pohjalta. Mutta syvempi perintö ei ole muistomerkeissä. Syvempi perintö on siinä, mitä operaatio todisti. Se todisti, että rannikkoa ei voida sulkea päättäväiseltä viholliselta, joka tuntee rannikon paremmin kuin sen miehittäjät. Norjaan sijoitetut 350 000 saksalaista sotilasta, rannikkopatterit, partiolentokoneet, sukellusveneet ja pintasotalaivat, mikään niistä ei 4 vuoden yrityksistä huolimatta kyennyt estämään pientä puista kalastusvenettä ylittämästä Pohjanmerta minä tahansa yönä, kun sää oli sopiva. Valtakunnan pohjoinen linnoitus oli linnoitus vain siinä mielessä, että saksalaiset itse uskoivat sen olevan sellainen. Kalastajat, jotka olivat kasvaneet noilla vesillä, eivät uskoneet sitä hetkeäkään. Se todisti, että oikeat ihmiset, joilla oli oikea paikallistuntemus ja jotka tekivät sitä, mitä olivat aina tehneet, olivat tehokkaampi salainen voimavara kuin mikään määrä ulkopuolelta laskuvarjoilla pudotettuja koulutettuja toimijoita. Komppania Lingen agentit, jotka selvisivät tehtävistään Norjassa, selvisivät nimenomaan siksi, että he olivat olleet norjalaisia ennen kuin heistä tuli agentteja. He puhuivat kieltä ilman korostusta. He tunsivat tavat. Heillä oli maassa sukulaisia, jotka voivat tarjota heille suojaa. Shetlandin bussin miehistöt olivat samanlaisia. He eivät teeskennelleet olevansa norjalaisia kalastajia. He olivat norjalaisia kalastajia, jotka tekivät täsmälleen sitä, mitä olivat tehneet 2 vuosikymmentä yhdellä erolla. Lastilla. Se saksalainen sotilastiedustelu, kaikesta hienostuneisuudestaan huolimatta, osoitti periaatteellisen heikkoutensa. Abwehr oli erinomainen vastavakoilussa koulutettuja tiedustelutoimijoita vastaan. Se oli paljon vähemmän tehokas tavallisia siviilejä vastaan, jotka tekivät poikkeuksellisia asioita omissa tavallisissa vaatteissaan. Saksalaiset etsivät vakoojia. Shetlandin bussin miehistöt eivät olleet vakoojia. He olivat merimiehiä, jotka myös toimittivat aseita ja jotka sattuivat olemaan sodassa. Tällaista kategoriaa ei löytynyt saksalaisten ohjekirjoista. Ja se todisti vielä yhden asian, sen asian, jolla oli kenties suurin merkitys sodan laajemmassa strategisessa tilannepäivityksessä. Se todisti, että miehitetyt väestöt, jos niille annetaan edes ohut yhteys ulkomaailmaan, eivät pysy passiivisina. Shetlandin bussi aseisti ja huolsi Norjan vastarintaliikettä koko miehityksen ajan. Ilman sitä vastarintaliike olisi ollut pienempi, vähemmän kyvykäs ja vähemmän tehokas. Sabotaasioperaatiot, jotka rampauttivat Saksan raskasvesiohjelman, jotka häiritsevät Saksan teollista tuotantoa Norjassa ja jotka sitoivat satoja tuhansia saksalaisia sotilaita varuskuntatehtäviin. Kaikki tämä vaati huoltolinjan, joka kulki Pohjanmeren yli vanhoilla puisilla veneillä. Talvella 1942 kuolleet 44 miestä maksoivat tuosta huoltolinjasta hengellään. Ne yli 200 miehistön jäsentä, jotka selvisivät, maksoivat siitä 4 vuoden ylityksillä, joiden olisi pitänyt tappaa heidät kaikki. Norjalaiset siviilit, jotka suojasivat komppania Lingen agentteja, jotka ruokkivat vastarintataistelijoita ja jotka piilottivat radiot latoihinsa sekä aseet kalastusmajoihinsa, maksoivat siitä jatkuvalla teloituksen riskillä, jos he paljastuisivat.
Ne 366 norjalaista, jotka kuolivat Saksan miehitysvallan käsissä suoran vastarintatyönsä seurauksena, maksoivat kaikista korkeimman hinnan. Ja hinta valtakunnalle, hinta jota Wehrmachtin strategiset suunnittelijat eivät koskaan laskeneet aivan oikein, oli valtava. Norjassa olleet 350 000 sotilasta olivat 350 000 sotilasta, jotka eivät taistelleet itärintamalla. Rannikkopatterit olivat tykkejä ja miehistöjä, joita ei sijoitettu muualle. Partiolentokoneet olivat laivueita, jotka eivät puolustaneet saksalaisia kaupunkeja RAF:n pommikoneilta. Pohjoisen linnoituksen linnoittaminen kulutti betonia, terästä, työvoimaa ja toiminnallista huomiota, johon Saksalla ei olisi ollut varaa. Tämä oli vastarintaliikkeen strateginen neronleimaus. Sen ei tarvinnut voittaa Saksan armeijaa taistelukentällä. Sen tarvitsi vain tehdä miehityksestä niin kallista, ettei valtakunnalla ollut varaa puolustaa muita rintamiaan riittävästi. Jokainen saksalainen sotilas, joka vartioi norjalaista rantatietä, oli sotilas, jota ei voitu lähettää Stalingradiin. Jokainen Luftwaffen lentäjä, joka partioi kalastusveneitä etsien Norjan rannikolla, oli lentäjä, joka ei ollut torjumassa pommikoneita Berliinin yllä. Shetlandin bussi oli se yhteys, joka teki tämän strategian mahdolliseksi. Se oli linkki, joka mahdollisti Norjan vastarintaliikkeen olemassaolon siinä mittakaavassa, kuin se toteutui. Ilman aseita vastarintaliike olisi ollut vain muutamia aseistamattomien siviilien soluja. Aseiden kanssa siitä tuli strateginen voimavara, joka sitoi kokonaisia divisioonia. 44 miestä kuoli ylittäessään Pohjanmerta tekeäkseen tämän mahdolliseksi. Heistä suurin osa haudattiin mereen. Heidän nimensä on kaiverrettu Scallowayn muistomerkkiin. He olivat kalastajia. He olivat merimiehiä. He olivat pienen maan rannikkokylien tavallisia miehiä, joita oli pyydetty tekemään jotain mahdotonta ja jotka sanoivat kyllä ja jotka jatkoivat kyllä sanomista ylityksen jälkeen, kunnes heitä oli kuollut niin paljon, että operaatio oli järjestettävä uudelleen toiminnan jatkamiseksi. Leif Larsen, joka selvisi viivykymättömänä 2 ylityksestä, joka vei Arthurin Trondheimin vuonoon, joka käveli miehistönsä kanssa vuorten halki Ruotsiin lumessa, joka komensi Vigraa sodan loppuvaiheessa, joka keräsi enemmän kunniamerkkejä kuin mikään muu liittoutuneiden merimies. Hän selvisi kaikesta tästä. Hän palasi kotiin. Hän palasi merille. Hän kuoli omassa vuoteessaan 84-vuotiaana. Hän oli ansainnut jokaisen sen tarjoaman hiljaisen vuoden. Shetlandin bussi toimi Über Thievebies 45 yön ajan lokakuun 1940 ja toukokuun 1945 välillä. Se toimitti aseita, agentteja ja tarvikkeita, jotka aseistivat kokonaisen vastarintaliikkeen. Se evakuoi yli 300 pakolaista maasta, joka oli vallattu yhdessä aamussa. Se vaati 44 miehen hengen. Se sitoi satoja tuhansia saksalaisia sotilaita, joita ei voitu lähettää minnekään muualle. Se oli millä tahansa mittapuulla arvioituna toisen maailmansodan onnistunein pitkäkestoinen salainen merioperaatio. Ja sitä pyörittivät kalastajat. Jos sinulla on suvussasi tarina, joka liittyy Norjan vastarintaliikkeeseen, Shetlandin bussiin, komppania Lingeen tai laajempiin SOE-operaatioihin Skandinaviassa, mikä kylä, mikä vene, mikä tehtävä, minulle olisi kunnia lukea se kommenteissa. Viralliset historiateokset säilyttävät operaatiot. Perheet säilyttävät miehet. Molemmat kuuluvat historiankirjoihin. Paina tykkäyspainiketta, jos tällainen tutkimus on se, mitä tulit täältä hakemaan. Tilaa kanava, jos haluat tämän arkiston seuraavan luvun. Koska ilmasota Saksan yllä sai otsikot ja Atlantin saattueet saivat elokuvat, mutta Shetlandsaarten ja Norjan välisessä tummassa vedessä, niinä öinä, kun tuuli oli oikea ja kuu oli väärä, vanhojen puuveneiden laivasto kävi omaa sotaansa. Ja miehet, jotka sitä pyörittivät, ansaitsevat tulla muistetuiksi, eivät legendaarisina hahmoina, eivät symboleina, vaan sellaisina kuin he olivat. Merimiehinä, tekemässä merimiesten työtä, lastinaan varusteet, jotka voittivat sodan. Jos olet intohimoinen toisen maailmansodan, pohjoismaisen historian ja kertomattomien sotatarinoiden ystävä, muista tilata kanava ja jakaa ajatuksesi alla.